Valmentaja Anssi Laine, otetaan ensin käsittelyyn tuo ensimmäinen erä. Kuinka valmentaja näki sen? No kyllähän me aika lapasia. Oltiin siinä erässä, että jostakin syystä niin kuin ei päästy yhtään kiinni semmoiseen kamppailupelaamiseen ja siihen, mitä tuo pelaaminen, voittava pelaaminen vaatii. Ja Sport oli siinä hyvä. Se tuli ja taklasi ja tökki ja pelasi niin kuin sääntöjen rajamailla, niin kuin kuuluu pelata. Ja me ei olisi pitänyt siihen pystyä vastaamaan. Ja tänään ei jostakin syystä lataosa latiinkin, vaikka sitä oltiin aika paljon puhuttu, niin ei ollut sillä tasolla, että olisi pystytty siihen vastaamaan. Ja kaveri oli sitten tehokas ja hankki siinä sen 3-0 johdon. Millä tavalla tuo muutos syntyi ensimmäisellä erätauvoilla? Lähtikö se joukkueen sisältä vai korottiko valmennus ääntä vai mitä tapahtui? No ei tässä mitään ääntä tarvinnut kenenkään korottaa. Puhuttiin siitä, että se oli niin kuin luokaton erä ja meidän pitää tarjota kotiyleisölle ja itsellemme ennen kaikkea tälle joukkueelle niin kuin paljon parempaa. Kaikki sen täällä kopissa ties, mistä siinä on kysymys. Hieno muutos. Kaksi seuraavaa erää, toinen erä, niin ne oli kyllä sitten suvereenisti meidän. Toinen erä näytti katsomaan etenkin sen jälkimmäinen puolikas, että Kalpa olisi kuin pelannut 5-4 vastaan vaihdossa toiseen ylivoimaa, vaikka oli 5-5, niin tehtiinkö siinä juuri niin kuin valmennus toivoi kaikki asiat? No joo, käännettiin peliä ja paineistettiin hyvin ja saatiin se painopiste sportin päättyy ja hirvittävän määrä laukauksia. Nyt vaan ei ollut ihan tarkkuus kohdalla, että oltiin kahteen erään ammuttu 26 kutia ohi. Et se tietysti kertoo siitä, että pikkusen niinku laadukkaammilla laukauksilla olisi ehkä saatu irtokiekkoja ja sieltä niinku maaleja, mutta kyllä me niitä asioita toteutettiin varsin hyvin siinä toisessa erässä, mitä haluttiinkin. Toinen ja kolmas erä olivat Kalpalta molemmat todella vahvoja. Mitä eroja noissa erissä oli sinun silmin? No totta kai se vähän muuttaa sitä pelin kuvaa, kun vaihtomatka lyhenee. Molemmilla on oma vaihtoaitio siinä oman puolustusalueen edessä, niin se muuttaa pikkusen tuota pelin kuvaa. Että se ihan niin luonnostaan se nopea kääntäminen ja painepeli siitä tuu. Mutta hyvä kärsivällinen erä, tietysti hieno lähtö siihen, kun saat ekaan vaihtoon sen maaliin ja pääset maalin päähän, niin saat sen hengen päälle ja tosi lähelle. Tuon lähemmäksi ei kai 3 pistettä voi päästä, kun summeri se on ja kaveri tasoittaa sen maaliin. Että hienot maalit ja hienosti johtoon ja hyvin pelattiin sitä 6-5 vastaakin. Sitten vaan tehtiin vähän harmittava virhe siihen ja kaveri sai vielä kiekon maalin eteen ja runnottua sieltä sisään. Kyllähän se vähän laittaa oravan muuntajaan silloin, kun noin käy, mutta perjantaina uusi mahdollisuus. Kuinka näet, kun 3 pistettä tosiaan vaihtui 1 pisteeseen viimeisellä sekunnilla, niin kuinka se vaikuttaa valmistautumiseen seuraavaan otteluun? No ei siinä. Jokaiseen peliin valmistaudutaan erikseen. Nyt puhalletaan ja tehdään hyvää voimaharjoitus tähän pelin jäälle ihan niin kuin pelin päälle niin kuin on suunniteltu ja huomenna palauttavaa, huoltavaa harjoittelua. Huoletaan kroppaa. Meillä on kuitenkin tosi kova jakso menossa, että nyt pitää olla maltti siinä päällä. Ja torstaina laadukas harjoitus ja perjantaina toivottavasti tupaa täynnä ja karnevaalimeininki. Ja Savon derbyssä meillä on hampaan kolossa, niin sitten ruvetaan vääntämään Mikkelin kanssa. Kiitos. Otto Leskinen, pystyisitkö avaamaan, minkälainen oli tuo muutos ensimmäisen ja toisen erään välillä? Mitä täällä pukukopissa silloin tapahtui? No sovittiin yhdessä äijien kanssa, että ruvetaan luistelemaan ja liikkuu ja kamppailemaan. Ja viimeiset tehtiin ja sitten ruvettiin viemään peliä. Oliko tuossa toisella erätauvoilla sitten hyvinkin vahva fiilis, että tämä peli vielä voidaan viedä? Joo, kyllä oli. Koko ajan tiettiin, että ihan meidän peli on ja tullaan viemään tämä. Se jäi sitten vähän jatkoajasta kiinni. Tämä oli sinulle liigassa ensimmäinen 2 pisteen ottelu. Kuinka oma peli sujui? Ihan ok suoritus eka erää luku ottamatta. Pari pistettäkin tuli tehty, mutta ne oli kakkossyöttö, että siinä vaan pari metriä syötä ja äijät teki hienot maalit niistä.